päätettiin tosiaan kavereiden kanssa lähteä viettämään uutta vuotta Rukatunturille, eli luvassa oli laskettelua sekä kelkkailua. Se on sitten vuoden viimeistä reissua, eli kavereiden kanssa Rukalle. Iskä heittää mut keurulle ja kaverit tulee hakemaan mut kyytiin ja sitten lähdetään kaverin saabilla kohti Rukatunturia. Semmonen suunnitelma tälle päivälle. Kaverit lähtivät tosiaan aamu 7 Tampereelta liikkeelle ja he tuli hakemaan mut Keuruun APC:ltä ja sen jälkeen meidän yhteinen matka kohti Rukaa alkoi. Matka oli pitkä, mutta seura oli onneksi todella hyvä ja ajokeilikin oli todella mahtava. Lähdettiin perjantaina matkaa ja siitä johtuen liikennettä pohjoiseen oli todella vähän. Nyt pitää tankkaustaukoa Jäälin Shellillä vähän Oulun jälkeen. Todella nopeasti on matka edennyt, eli tankataan auto nyt vielä täyteen ja sitten lähdetään tuohon Kiiminkiin ja käydään syömässä ja sitten nokka kohti Kuusamoa. Täältä se meidän kiesi näyttää, on kyllä komea menopeli. Tavaraa on ainakin tarpeeksi, että kyllä ehkä selvitää. Hyvältä näyttää, tää on tämmönen tilaihme perheauto. Kyseessä on siis Aero tuplaturpo diisseli. Nyt on käyty Kiimingin lähi-APC:llä syömässä ja matkaa olisi vielä semmonen muutamasta kilsa Kuusamoon. Hyvin sujuu matka ja keli on ollut kyllä todella mahtava tänä ajalla. Pitkän ajopäivän jälkeen ollaan päästy viimeinkin perille tänne Rukalle. Kyllä täällä on aivan todella kaunista, kun luntakin on ihan kunnolla. Auto on saatu aika hyvin nyt tyhjennettyä, eli takakontti on jo tyhjä. Täytyy vielä oma laukku ja kypärä ottaa tosta takapenkiltä ja viedään sisälle. Eli sieltä vielä viimeiset tavarat sisälle, sitten kohta puoli varmaan safkata ja hengaillaan vähän. Ja huomenna sitten koitetaan taas keksiä jotain uutta tekemistä täällä Rukalla. Mutta kyllä tää on tosi hieno, kun lunta täällä ainakin riittää. Oikein kaunis aamu valkenee uuden ongelman muodossa. Saapista ei aukee ovet avaimesta, kaukosäätimestä ja avaimellakaan. Niitä ei saa auki, eli avaimen saa tuonne paikalleen, mutta se jää sinne jumiin jo tässä asennossa, eli se pitää kiskasta väkisin sieltä ulos ja sitä ei pysty kääntämään. Meillä ei ole lukkosulaa, mutta mä laitoin vähän voiteluainetta sinne, mutta se ei tunnu ainakaan tällä hetkellä auttavan. Eli kyllä mä tiedän, että tästä jotenkin selvitää. Saatiin saappi sitten käyntiin lisävirralla. Täällä on Kuusamon parkkipaikka-asennukset nyt käynnissä, vaihtiin uusi akku sinne. Katsotaan lähteekö. No ei mitään ongelmaa, sitten vaan vanha akku romuu ja matka jatkuu taas. Eli oli kyllä kerrassaan aikamoinen operaatio. Täyttiin aamulla, että hei, ovet ei aukee, akku on tyhjä. Aamupäivän ongelmien jälkeen päästiin sitten viimeinkin rinteeseen laskettelemaan. Vähän oli taas taidot ruosteessa, mutta tekemällähän sitä oppii parhaiten. Toinen kavereista onnistui sitten vetämään heti lipatkin ensimmäisillä laskuilla, mutta no, se on välillä sellaista. Onneksi ei sattunut pahemmin. Seuraavan päivänä päästiin sitten moottorikelkkailemaan, eli ajeltiin koko päivä kelkoilla. Se oli semmoinen homma, mitä me kaikki kyllä oltiin odotettu jo pitkään. Moottorikelkkailuun seuraavat päivät olikin sitten täynnä laskettelua, eli vuoden viimeiset päivät kulunkin sitten rinteessä laskiessa. Ja vuoden 2019 viimeisenä päivänä oli todella mahtava keli olla rinteessä. Tää on nyt kolmas laskupäivä menossa täällä ja kerkesin vielä valoson aikaa laskemaan. 2-3 tuntia vielä kun jaksas olla, niin sit tosiaan hyvä setti, että ei kannata liikaa rastaa itteensä. Ja oikein mahtava keli täällä on ja pakkasta on nyt vähän reilu -10 astetta, eli hieman pilponen, mutta hyvin täällä tarkenee. Ja vuosi vaihtui sitten illalla oikein rauhallisissa merkeissä. Uusi vuosi lähtikin sitten heti moottorikelkkailulla käyntiin. Aiheesta on tulossa videota. Nyt on koittanut lähdön päivä, eli tänään on toinen päivä vuotta 2020 ja ollaan kohta puolin lähdössä kotia kohti. Kello on varttia vielä 7 aamulla, eli ollaan aika hyvin aikataulussa, päästään ajoissa kotio. Auto lähti kyllä kun Palmualta käyntiin, täällä on noin 2 astetta plussalla. Vähän ikävä juttu, mutta no, onneksi ollaan lähdössä. Täytyisi vielä roskat käydä viemässä pois ja sit voidaankin kohta ottaa saapin nokka kohti kotia. Aivan mahtava reissu ollut ja kotimatka on vielä edessä. Kotimatkalla liikennettä olikin sitten suhteellisen vähän, mutta paikoitellen tie oli aika liukas. Nyt on saavuttu Ouluun ja jätkät lähti vielä tankkaamaan autoa ja sen jälkeen pitäisi käydä syömässä vielä hampparit tossa. Eli Ouluun on jo päästy, päivä on alkanut valkenemaan, kyllä täällä on aika harmaata ja sataa vettä. Meillä oli tosiaan oikein mahtava reissu siellä pohjoisessa ja kyllä tekisi mieli jo lähteä takaisin, eli keli siellä oli niin paljon parempi verrattuna tähän nykyiseen. Kaverit heitti mut sit siihen samalle ABClle, mistä oltiin liikkeelle lähdettykin ja mä jatkoin sitä sitten vielä matkaani mökille. Tällainen oli tosiaan lyhykäisyydessään meidän Rukan reissu. Katsotaan, koska päästään uudestaan taas tien päälle.